Tervehdys lapsukaiset! Tänään meillä on taas jotain tosi eeppistä videota tarjolla. Nimittäin me palataan ajassa taaksepäin aikaan, jolloin mä ajoin vielä polkupyörällä. Tänään me nimittäin katsotaan video nimeltä Pikkujonnet jäi jumin katolle, joka oli oikeasti semmonen ensimmäinen tosi suosittu video mun YouTube-uralla. Tosiaan mä olin videon kuvaushetkellä 14 ja mä sain aikanaan aika vitusti paskaa siitä videosta. Mä jouduin Valkeakosken kuuluisaan Facebook-ryhmään ja sitten mä joudun kanssa poliisin ja rehtorin juttusille, mutta se video ei itsessään rikkonut mitään lakeja tai säädöksiä, niin mä en saanut siitä mitään sen ihmeellisempää. Kuitenkin mä en oikeesti oo kattonut tota videota tässä viimeisen 4 vuoden sisällä, joten aika mielenkiintoista nähdä, että mitä täältä paljastuu. No totta kai se teksti on väärin kirjoitettu. Mitä mä oletin? Tässä suuret sankarit, Jusu ja Markus Pääl, meillä ei ole enää rahaa, matkustavat kohti Sassin koulua. Joten ilmeisesti tässä koulun pihalla oli menossa joku jumppakerho. Täällä on joku helvetin jumppakerho. Ja sitten kaikkien tätien lapset oli siellä vaan pärisemässä ja perseilemässä pihalla. Tässä vaiheessa meille informoidaan, että takana olevat portit ovat auki, mikä tarkoittaa, että katolle pääsee kiipeämään helposti. Tässä vaiheessa mä otan kameran ja näytän kaikille katsojille todella eeppisen stuntin. Eikö ollutkin eeppinen hyppyri? Tästä on ajettu monta kertaa mopolla huomattavasti kovempaa. Tämän jälkeen epätoivoisesti keulaa nostaessani yksi jonneista tulee melkein mua päin. Sitten Markus Pääl tulee kertomaan mulle, että joku soittaa kohta poliisit, jolloin lähdimme hippulat vinkuen karkuun paikalta. No mitä vittua? Siellä huutaa, vittu me haittaa kytää. Tässä vaiheessa, sen sijaan että Jonnet olisi kertonut vanhemmilleen, että Pikkujonnet ei pääse katota alas, ne kertoi mulle ja Pällille asiasta. No oikeesti kiipe sinne! Tosi kiva! Tämä kyllä YouTube! Sitten me palattiin tapahtumapaikalle, missä Jonnet tosiaan ei uskaltanut tulla alas katolta. Sä voit mennä, ei täällä mitään käy! Koskin kovee jonnelauma! Ja tässä meillä onkin yksi jonneista, joka jäi jumiin katolle. Mä en vielä tiennyt sitä tämän videon kuvaushetkellä, mutta kun mä palasin paikalle myöhemmin, mä tajusin, että tämän oven sisäpuolella on kahva, mistä sen saa auki. Eli oikeesti jonne olisi päässyt ulos vain kääntämällä kahvaa. Tässä vaiheessa jostain muualta paikalle ihmettelemään saapuneet pojat uhkaa soittaa poliisit, jos jumissa olevat jonnet ei maksa heille rahaa. Älä soittaa! Onko sulla jouset tästä? Ja tosiaan tässä vaiheessa mä en edes tiennyt, että sen oven saa vaan kahvaa kääntämällä auki, joten mä yritin antaa niille jotain muita neuvoja, että miten sieltä loukosta pääsee pois. Vedä noin rappusia ylös, hei! Tuohon noin ja hyppäisit ylös! Oota, mä mennään kokeilla. Nyt tuosta yli, missä toi koidun mokalimmalla on tähän kohtaan. Ja yllätys, yllätys, Markus Pääl lähti pois paikalta. Markus lähti karkuun, vittu. Silloin kun mä alun perin latasin tämän videon, niin mä sain tosi paljon paskaa siitä, että mä en auttanut niitä lapsia alas katolta. Mikä on aika outoa, koska mä kuitenkin yritin auttaa niitä ihan koko ajan. Mun olisi totta kai, näin jälkeenpäin mietittynä, pitänyt käydä sanomassa etupihalla jumpanneille aikuisille asiasta. Mutta ette te voi olettaa multa mitään niin älykästä aivotoimintaa. Mä olin hei vasta 14, mä tyyliin söin vielä hiokkaa. Okei, kiipeet tähän kohtaan alas rappusia! Joukaväki, tuleeko huutaa meille? Loppujen lopuksi, vaikka mä saan ihan järkyttävän kasan dislikeä tähän videoon ja tosi paljon vihaisia kommentteja siitä, miten huonosti mä toimin tässä tilanteessa, niin mä oon melkein ylpeä menneisyyden itsestäni. Mä jopa huomautin isommille pojille Pikkujonneille vittuilusta. On pakko vittuilla sille skidille! Se rupee oikeesti kohta itkemään! Lähetään me täältä vaan! Jätetään se sinne, jos haluaa. Homo. Joo. Hei, tuu mun. Tonne saa nääkö. Tuu mun kakeulimuskisa. Tässä vaiheessa me kaikki luikahdettiin pois paikalta. Ja tietenkään 14V Jusu ei tainnut kertoa kellekään, että siellä on Jonne katolla. Mutta, jos sä oot tykännyt tästä videosta tähän mennessä, niin ois aika eeppistä, jos sä harkitsisit kanavan tilaamista. Mä voisin nimittäin tehdä enemmänkin tämmöstä videota, missä me analysoidaan jotain eeppistä vanhaa pärinäkontenttia. Mä sain myöhemmin kuulla, että tässä tällä skootterilla ajavalla pojalla ei ollut kuulemma tähän aikaan korttia, ja se jäi tämän mun videon takia kiinni ilman korttia ajamisesta. Tässä vaiheessa Jonne oli päässyt onnellisesti pois katolta, ja se kertoi menevänsä valittamaan meistä hänen vanhemmilleen. Se menee
valittaa meistä! Tätä videota on tosi outo katsoa tälle jälkikäteen, kun mä tiedän mitä tän lataamisen jälkeen tapahtui. Ensinnäkin, tää video ladattiin Facebookiin Valkeakosken ajanhermoille, jossa aikuiset ihmiset puhu meistä kaikista paskaa. Siis miettikää, että mä olin 14 vuotta vanha ja jotkut keski-ikäiset puhumusta julkisesti paskaa Facebookissa. Mua jopa kehotettiin kokeilemaan käydä koulut kunnolla. Ja kaikki varmaan tietää miten siinä kävi. Mutta ei kehitysvammaisia ole tehty käymään kouluja ja menestymään elämässä. Meitä on tehty olemaan pellejä internetissä. Sitten videosta ilmoitettiin mun koululle, jossa mä joudun rehtorin puhutteluun ja kieltäydyn poistamasta videota tubesta, vaikka se intti ja käski tehdä niin. Tällöin rehtori ilmoitti videosta poliisille ja myöhemmin poliisit soitti mulle ja kertoi videon olevan ihan ok, sillä julkisella paikalla saa kuvata. Tän jälkeen, usein kun mä pyöräilin himaan, random ihmiset huuteli mulle ikkunoista ja käski poistaa tän kyseisen videon. Yksi näistä aikuisista jopa copyright strikesi sen videon, mutta mä sain sen taisteltua takaisin YouTubeen. Lopullisesti tää video poistui keskuudestamme, kun mun vanha YouTube-kanava poistettiin. Täytyy kyllä sanoa, että onneksi yleensä kun mä lapsena perseilin, niin mulla ei ollut GoProta päässä ja mä en kuvannut kaikkea mitä tuli tehtyä. Tai no, ois asiasta varmaan saanut aika hyviä videoita.